Pipsa, Jyri, onko isäpossun silmälaseja näkynyt? Hän ei löydä niitä mistään. Ei ole. Pipsa ja Jyri eivät tiedä, missä isäpossun silmälasit ovat. Voi sentään. Isäpossu ei näe mitään ilman niitä ja tulee kiukkuiseksi. Isäpossu ei näe lukea sanomalehtiä ilman silmälasejaan. Tämä on täysin typerää. Minä en näe mitään. Joku on taatusti pannut lasini jonnekin. Muistatko sinä yhtään, minne panit ne viimeksi? Silloin kun en pidä niitä, sujautan ne taskuun. Ne eivät ole siellä nyt. Isä, voidaanko me auttaa sinua etsimään? Hyvä ajatus, Pipsa. Jos löydätte ne, isäpossun kiukku lauhtuu. Mikä kiukku muka? Pipsa ja Jyri etsivät isäpossun silmälaseja. Pipsa katsoo sanomalehden alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho! Jyri kurkistaa television päälle, mutta isäpossun lasit eivät ole sielläkään. Minä luulen, että isä on jättänyt ne ylös. Pipsa ja Jyri etsivät isän ja äidin makuuhuoneesta. Jyri, muista varoa, ettet riko tavaroita. Ei naurata yhtään. Pipsa katsoo tyynyjen alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho. Jyri tirkistää isäpossun tohveleihin, mutta lasit eivät ole sielläkään. Pipsa, oletko kiusannut Jyriä? Yritin vaan opettaa Jyriä ottamaan pallon kiinni. Niinkö? Jospa minä opettaisin teille uuden leikin. Voimme leikkiä sitä kolmisin. Pipsa, ota pallo ja mene seisomaan tuonne. Ja Jyri, sinä seisot siinä. Hyvä. Nyt te heittelette palloa toisillenne ja minä seison tässä keskellä. Yritän siepata pallon. Äiti ei saa palloa kiinni. Ota koppi. Oho, ohi meni. Jyri sai pallon kiinni. Hurraa! Hyvä Jyri, heitä nyt pallo Pipsalle. Hups, uudestaan. Voi, vielä kerran. Jyri ei saa heitettyä palloa äitipossun ohi. Minä voin heittää pallon sinulle. Hups! Hassu Jyri. Minäkin osaan tuon. Oh! Pipsa halusi matkia Jyriä, mutta oli liian iso ja jäi kiinni. Minä onnistuin. Pipsa, tule sinä nyt keskelle. Jyri, sieppaa. Hurraa! Koppi! Jyri, tule keskelle. Jyri, ota kiinni. Ota koppi, Jyri. Ota koppi. Jyri, ota koppi. Kun heilutan tätä taikasauvaa, sinä muutut sammakoksi. Jyri ei halua leikkiä yksin. Jyri haluaa mukaan leikkiin. Turha luulo. Lotta tuli kylään. Sinun pitää mennä muualle. Jyri haluaisi leikkiä Pipsan kanssa. Hänellä on orpo-olo. Jyri, minä tarvitsen apua. Panen suklaamuruleivät uuniin. Jonkun pitää nuolla kulho. Jyri auttaa ilomielin äitiä leipomaan pikkuleipiä. Hän leikkisi silti mieluummin Pipsan kanssa. Minä olen hoitaja. Minä haluan olla tohtori.
Mutta kuka rupeaa potilaaksi? Jyri! Pipsa ja Lotta leikkivät lääkäriä ja hoitajaa. Jyri pääsee potilaaksi. Pipsa kuuntelee Jyrin hengitystä. Kuule Jyri, hengitä ensin sisään ja yski. Sinun sydämesi on irronnut. Minä laitan siihen laastarin. Suu apposen auki. Lotta mittaa Jyrin kuumeen. Voi sentään, kuume on taas noussut. Sinun pitää pysyä sängyssä 3 vuotta. Voi sentään. Tuo ei taida olla oikea tapa soittaa viulua. Jyri haluaa kokeilla. Oikea ote on tärkeä, Jyri. Jyrinkään soitto ei kuulosta oikealta. Viulu on hirmo vaikea soittaa. Pipsa, mitä jos kokeilisit tätä rumpua? Kiitos, isä. Nyt kuulostaa paremmalta. Rummuttaminen on hauskaa. Oho, mainiota. Niin, kuulostaapa hyvältä. Tämä on isäpossun harmonikka. Minä soitin tätä äitipossulle, kun tapasimme. Voi isäpossu, muistan tuon laulun. Jyrikin haluaa soittaa harmonikkaa. Oletko varma, Jyri? Harmonikka on vaikea soitin. Jyri, harmonikkaa on melkein yhtä vaikeaa soittaa kuin rumpua. Hyvä on, Jyri. Oho! Harmonikka taitaa olla liian iso soitin Jyrille. Isä, mitä muita soittimia laatikossa on? Vain tämä torvi. Haluan kokeilla. Sitä puhalletaan kovaa. Tuo ei kuulosta oikealta. Ihan mahdotonta. Minä osasin muistaakseni soittaa sitä. Katsokaa, alkaa tuulla. Nyt tuuli yltyy ja Leija lähtee lentoon. Nyt tuulee navakasti. Tuuli yltyy entisestään. Jyri! Pipsa! Kiitos, isä. Isäpossu lennättää Leijaa. Hurraa! Korkeammalle! Isäpossu lennättää Leijaa taitavasti. Niin, minä olen tämän alan asiantuntija. Varo puita. Leija voi takertua puuhun. Tämä on helppoa. Voi sentään. Leija takertui puuhun. No he. Älä itke, Jyri. Isä hakee Leijan pois puusta. Hurraa! Niin. Lapset, varokaa kurälätäkköä. Saadaanko loikata lätäkköön? Johan! Tulisitte ihan kuraisiksi. Voi. Hetkonen sanoi Putkonen. Kiipeä varovasti, isäpossu. Tämähän on helppoa. Äiti, voidaanko pelata tietokonepeliä Kivaa kanaemoa? Voimme pelata Kivaa kanaemoa myöhemmin. Nyt on tehtävä työtä. Äiti, saadaanko auttaa? Lopeta. Voit hajottaa tietokoneen. Ja Jyri, muista sinäkin, ettei noin tehdä. Niin.
niin, Jyri. Kone voi hajota. Pipsa, lopeta! Anteeksi, äiti. Minä vain näytin Jyrille, mitä ei saa tehdä. Voi sentään. Tietokoneen ei kuulu sammua itsestään. Isäpossu! Isäpossu! Mikä hätänä, äiti possu? Isäpossu, osaatko korjata tuon? Minä laitan ruuan ja sinä korjaat tietokoneen. Hyvä on, äiti possu, mutta tokkopa osaan korjata sen. Voi kiitos, isäpossu. Isäpossu aikoo korjata tietokoneen. Tästä napista se kai sammuu. Ja tästä taitaa syttyä. Isäpossu on korjannut tietokoneen. Hurraa, isä! Niin, tietokoneet ovat erikoisalaani. Isä, pelataanko sitä tietokonepeliä Kivaa kanaemoa? Mene kysymään äitipossulta. Äiti antoi luvan pelata myöhemmin. Hyvä on sitten. Missähän se levy on? Etkö sinä aiokaan verrytellä, isäpossu? Myöhemmin. Tuolla on pikkuinen ankkalampi. Äiti, saadaanko ruokia ankkoja? Saatte. Voitte syöttää niille lopun leivän. Pipsa ja Jyri pitävät kovasti ankkojen ruokkimisesta. Äiti, ne haluavat lisää ruokaa. Leipä on nyt lopussa. Ne tulivat varmasti kylläisiksi. Kuule, rouva ankka, leipä on lopussa. Ankat haluavat lisää ruokaa. Se isäpossun verryttelystä. Mitä? Tekö taas? Pipsahan sanoi, että leipä on lopussa. Äiti, meillä on mansikkakakkua. Jos kakkua on jäänyt yli, voitte syöttää sen ankoille. Äitipossun mansikkakakku on kaikkien herkkua. Hui, ambiainen. Ne ovat inhottavia. Hus. Lopeta tuo hössöttäminen. Turha säikkyä mokomaa. Mene matkoihesi siitä. Älä liiku, äitipossu. Se lentää pois. Näetkö nyt? Pitää pysyä paikoillaan. Ha? Pörrä pois! Häivy! Häätäkää se pois! Toivottavasti amppari ei pistä isää. Paino tietsi senkin tuholainen! Tuskin pistää. Isä juoksee niin lujaa, ettei se saa häntä kiinni. Syödään kakku ennen kuin amppari tulee takaisin. Minäpä huristan ilman apupyöriä. Minä myös. Ja minä. Ajetaan taas mäen päälle. Tuletko sinä, Pipsa? Jospa minä jäisin tänne. Hei sitten. Hei. Pipsa toivoo, ettei hänen pyörässään olisi apupyöriä. Isä, voidaanko me ottaa apupyörät pois? Mutta osaatko ajaa ilman niitä? Luulen niin. Hyvä on, Pipsa. Otetaan ne pois. Isäpossu ottaa apupyörät pois. Oletko varma, että haluat ajaa ilman apupyöriä? Olen minä. Onkohan se hyvä ajatus? On se hyvä ajatus, katsokaa. Ei naurata yhtään. Ei ole helppoa ajaa ilman apupyöriä. Autanko minä sinua? Kyllä, kiitos, isä. Hyvä on. Valmiina, paikoillasi. Hus! Pidä lujasti kiinni. Ole huoleti, et voi kaatua. Näyttää hurjan hyvältä, Pipsa. Moi!
Muista pitää kiinni. Jatka polkemista. Pipsa ajaa ihan itse ilman apupyöriä. Isä, miksi teit noin? Pyöräilit ikuisuuden ihan itse. Pyöräilinkö? Olet taitava pyöräilijä. Olenko? Osaan minä pyöräillä. Olen oppinut jo. Minä en tarvitse enää apupyöriä. Kerkko, Lotta, Katariina, katsokaa. Minä pystyn jättämään apupyörät pois. Nätti Polli. Nätti Polli! Wow! Olen nokkela papukaija. Äiti, miksi Polli toistaa kaiken, mitä mummi sanoo? Papukaija imitoi. Näytän teille. Kelpo Polli. Kelpo Polli! Onpa sama papukaija. Onpa sama papukaija! Nyt juodaan teetä. Tulkaahan sieltä Pipsa ja Jyri. Saatte suklaakakkua. Tullaan, mummi. Suklaakakku on Pipsan ja Jyrin herkkua, mutta tänään heillä on kiire leikkimään Polli papukaijan kanssa. Valmis! On siinä minulla possuja. Mummi, saadaanko lähteä pöydästä puhumaan Polli papukaijan kanssa? Tulivatko masut varmasti täyteen? Olkoon menneeksi. Hurraa! Jyri, sano sille jotain. Jyriä ujostuttaa. Halo? Halo? Jyri ja Pipsa ovat löytäneet hauskan leikin. Minä olen Pipsa. Minä olen Pipsa! Hyvä. Sitten odotetaan, että se varttuu. Pipsa ja Jyri odottavat siemenen kasvamista. Ei se näytä kasvavan. On oltava kärsivällinen. Siemenen varttuminen vie jonkun tuokion. Pipsa, Jyri, eiköhän lähdetä. Mutta kun mansikan siemen ei ole vielä kasvanut. Minä haluan mansikoita teille. Älä huoli, Pipsa. Kun tulet uudestaan, siemenestä on varttunut kasvi. Ja me saadaan mansikoita. Niin. Tule jo, Pipsa. Hei sitten, nukki. Hei sitten, mansikka. Ukkipossu hoitaa Pipsan mansikan tainta. Monen päivän päästä maasta nousee pienen pieni verso. Taimi venyy pituutta päivä päivältä. Eräänä päivänä ukkipossu tekee löydön. Mansikoita! Ukki, me tultiin taas. Pipsa ja Jyri tulivat taas leikkimään. Ukki, ukki, joko minun kasvi kasvoi? Kasvoi? Tuossa! Oh. Mansikoita! Kiitos, ukki. Saadaanko me istuttaa jotain muutakin? Saatte. Nyt on Jyrin vuoro valita. Niin, nyt on sinun vuoro. Ota porkkana. Ukki, Jyri tahtoisi kasvattaa porkkanan. Jyri, oletko valinnut porkkanan? En ole. Salainen laatikko on täynnä. Jyri, muista ettet kurki. Jyri haluaisi tietää, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Jos haluat, voit yrittää arvata.
Jyri luulee, että laatikossa on dinosaurus. Voi Jyri! Luulet, että dinosauruksia on joka paikassa. Eihän tähän laatikkoon edes mahtuisi dinosaurusta. Jyri ei osaa arvata, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Isäpossu tomuttaa taulua. Isä, tämä on salainen laatikko. Äiti teki sen minulle. Se on huikaisevan hieno. Onko siellä jotain? Se on salaisuus. Jyri yritti arvata, mutta hän arvasi väärin. Saanko minä arvata? Arvaa. Oletko pannut silmälasini sinne? Hee. Olet itse pannut ne nenälle. Toden totta. Hassu isä. Yritä arvata kunnolla. Hyvä on. Panitko äidin kengät laatikkoon? Tuskin. Siihen loppuivat arvaukset. Pipsa pitää salaisuuksista. Äiti, kukaan ei tiedä, mitä laatikossa on. Oho, mikä Jyrillä on? Tein Jyrillekin oman laatikon. Siellä on salaisia tavaroita. Vain Jyri tietää, mitä. Oho. Pipsa tahtoisi tietää, mitä Jyrin laatikossa on. Siellä on tietysti dinosauruslelu. Eo. Jyri ei ole laittanut laatikkoon dinosaurusleluaan. Pipsa haluaa pitää huolta pikkuveljestään Jyristä. Jyri, etsitään monta lätäkköä. Pipsa ja Jyri pitävät lystiä. Pipsa löysi pienen lätäkön. Jyri löysi suuren lätäkön. Tuolla noin. Hurjan suuri kuralätäkkö. Jyri haluaa hypätä suureen lätäkköön ensin. Odota, Jyri. Minä katson, ettei sinne huku. Hyvä. Et sinä tänne huku. Anteeksi, Jyri. Pestään kura pois. Pipsa ja Jyri pitävät lystiä kuralätäkössä. Tule Jyri, mennään näyttämään isälle. Hyvä tavaton. Isä, isä, arvaappas missä me oltiin. Mietitään. Te olitte katsomassa TV:tä. Pöhkö arvaus. Te olitte kylvyssä. Tässä on pikkuveljeni Jyri. Hei Jyri ja tervetuloa. Minäkin haluaisin yhtä mukavan pikkuveljeni. Niinkö? Minä olen kerkkokoira. Onko tuo dinosaurus? Ei se ole oikea dinosaurus. Dinosaurus! Loistavaa! Dinosaurus! Kylläpä pelottaa. Tosi loistavaa. Jyri on minun veli. Hän on loistava. Pipsa on ylpeä pikkuveljestään Jyristä. Sitten onkin aika ryhtyä maalaamaan vesiväreillä. Jyri ei osaa maalata vesiväreillä. Ehkä sinä voit auttaa häntä. Joo, minä olen taitava. Minä opetan Jyriä maalaamaan kukan. Jyri, tänään opetan sinulle, kuinka maalataan kukka. Aloitetaan maalaamalla ympyrä. Ei, Jyri. Se on väärä väri. Nyt
Sit maalataan kukan terälehdet. Jyri, ne on väärän muotoiset. Nyt maalataan kukan varsi. Täydellistä. Jyri, tuo maalaus on huono. Minä voitin, isä! Oho, niin pääsi käymään. Jyri! Jyri, onko sinulla hätä? Dinosauru! Jyri, onko herra dinosaurus hukkunut? Herra dinosaurus on hukkunut. Älä sure, Jyri. Kyllä se jostain löytyy. Tässä tarvitaan salapoliisia. Isä, mikä se semmonen salapoliisi on? Salapoliisi on huomattava henkilö, joka penkoo paikkoja. Minä osaan penkoa paikkoja. Hyvä on. Pipsa saa olla salapoliisi. Jyri, minä olen salapoliisi. Minä autan sinua löytämään herra Dinon. Salapoliisilla on tapana esittää asiakkaalle joitakin kysymyksiä. Jyri, missä herra dinosaurus on? Jyri ei tiedä, missä herra dinosaurus on. Salapoliisi voisi yrittää arvata, missä herra dinosaurus lymyää. Keksin jo. Keksin, missä se on. Jyri ottaa aina herra dinosauruksen kylpyyn. Joten herra Dino on ammeessa. Herra dinosaurus ei ole kylpyammeessa. Oi. Keksin jo! Keksin, missä herra dinosaurus on! Jyri ottaa aina herra dinosauruksen yöksi tähän viereensä. Joten se on Jyrin sängyssä. Herra dinosaurus ei ole Jyrin sängyssä. Voi! Ehkä me voisimme etsiä pihalta. Joo, pihalta! Minun piti ehdottaa sitä. Missä herra dinosaurus on? Pipsa ja Jyri kirmaavat leikkimään puutarhaan. Jyri, minä heitän pallon ja sinä otat sen kiinni. Jyri, ole kunnolla. Jyri! Nyt sinä heität pallon minulle ja minä otan sen kiinni. Jyri! Voi sentään. Jyrin hikka pilaa palloleikin. Jyri, minä osaan parantaa hikan. Muistakin totella. Raputa nyt päätä ja mahaa myös. Hyvä. Nyt hikka meni pois. Pipsan konsti ei näytä tepsivän. Jyri, olet ihan onneton. On toinenkin tapa, jolla hikan saa pois. Ensin hypit 3 kertaa yhdellä jalalla. Sitten heilutat käsiä kovasti. Ja työnnät kielen ulos. Ja nyt suljet silmät ja pyörit ympäri hurjasti. 3 kertaa. Toinenkaan konsti ei tepsinyt. Jyri nikottelee vieläkin.